before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Stay and play that Blink-182 song that we... Joo, me ollaan lähes tota kaverille käymään. Ajattelin vaan ottaa kameran mukaan, jos kuvasi jotain ehkä pientä vlogia teille. Ja nyt on itse asiassa tosi nätti päivä ulkona. Ja ylihuomenna olisi viimeiset kirjoitukset. Sen jälkeen voisi aloittaa vlogaille taas vähän enemmän. Tosta takki vaan päälle. Pitäis käy kaupakautta varmaan, jos ostais jotain. Ja kuvaisi ehkä vähän jotain tramppasettiä tuolta. Mä itse asiassa pitkä aikaa tehnyt mitään tämmöstä, mitä hittaa. Tuntuu niin oo. Senkin takia kiva lähteä pomppi trampalle pitkästä aikaa. Ja tälleen. Moikka äiti! Mun ääni on vieläkin vähän maassa, mä oon ollut kipeänä. Tai en mä tiedä kipeä, mut flunssas aika pitkään. Mut joo. Ohi. Round. Okei. Mikä toi ääni oli? Nyt ei viitti ihan niin kovaa vedettä kuin viime. Tulee kylmä oikein. Vitusti ohja sinne jäi. You got the umppu. Bless! Sieltä tuli. Aa, vittu, et näytti hyvät. Kattokaa, kato kui täydellinen omena. Kolme kuuta. Ei, ohi! Oota, me ei tuu nyt lähemmäs. Aaka. Eikä tää täs. Oota. Lemppari tempusta. Oota. Joo, tänään oli aika random vlogi itse asiassa. Aika outoa, että rupesin kuvaan niinku tänään ihan yhtäkkiä mitään vlogia edes, koska en oo pitkäaikaa edes kuvannut mitään tämmöstä. Mut tota, ylihuomenna ois englannin kirjoitukset ja sit ois vielä äikkä ja matiikka ensi viikolla. Niin tota, niitten jälkeen varmaan tullut kuvaa enemmänkin vlogia, jos te haluatte katsoa jotain tämmösiä.
tänään ei nyt ollut mitään hirveän erikoista, mut ei oikein jaksanois lähteä mihinkään pidemmälle, et olin vaan kavereitten kanssa tossa. Ajeltiin vähän kevarilla ja pompittiin vähän trampalle ja jotain muuta pientä sähninkin. Joo, eli nyt tossa kirjoitukset enää reilu viikon ja sen jälkeen yritän rupea taas uppi kunnolla. Tuun varmaan uppi tänne vasta huomenna, eli tiistaina, tai ehkä tänään, en tiedä. Siis, tai en oikeastaan, en varmaan tänään uppi, koska menee liian myöhäiselle, kello on kuitenkin jo aika paljon. Meen nyt vielä illasta ottaa iskää tossa vähän rakentamisessa. Niin, en nyt varmaan kuvaa enempää tänään. Mut joo, toivottavasti tykkäsitte tästä videosta, jos tykkäsitte, jättäkää like ja nähdään ensi videossa. Moi!